apu augšā, neņem uz apu augšā. Skatījās. Es izpējām kaut kādu upparti. Jā, sika kēpa tā mērķi mērķi. Jonkun ajan kuluttua päädyttiin kuitenkin siihen, että ei oteta mitään ylimääräisiä riskejä, vaan lasketaan niin, että lopetetaan sen kaivoksen käyttö. Ja tuli ylimääräinen metsä. This is the crushing point. Okay. Jalokiviä vähän ajan kuluttua käydään ensin täällä käydään. It's up at the factory. Oh. You saw the high. Very high. The tower. You saw when you came. So it's a tower from the factory and this is ending up there. Oh. And it came from the crushing point. It was 10 meters deep, the crushing point. And then they draw it up by the van. Also the miners came to work here. Täällä vaunulla kaivosmiehet on tullut töihin. Tunneli päättyy sinne Tytyri kaivostornin juurelle. 250 metriä matkaa sinne ylös. Tehtaan 17 astetta on tuo nousu. Ja tässä kohtaa tuli sieltä Murskaamolta.